Janika liikuntatoimelta, moi. Tänään saat ottaa pienen hetken itsellesi venyttelyn muodossa. Eli tehdään tällaiset rauhoittavat venyttelyt ja lopuksi otetaan rentoutus. Aloita sellaisesta mukavasta istuma-asennosta. Jalat voi olla ristissä tai ne voi olla vähän edempänä, jos ristiistunta ei tunnu mukavalta. Aloita sillä, että pyörittele hartiat ympäri. Ottaa vähän pienemmällä liikkeellä ja isontaa sitä mukaan, kun keho lämpenee. Vaihdetaan pyörityssuunta. Jätä hartiat alas. Nostele muutaman kerran kohti korvia ja rentouta. Kädet voit pitää polvien päällä tai ne voi olla lattialla. Kato, että sinulla on itsellesi joku mukava alusta, minkä päälle on sitten kiva lopussa käydä rentoutumaan. Tee pari nostoa vielä. Ja jätä hartiat alas. Lähde kippaamaan päätä puolelta toiselle, korvaa kohti hartiaa. Pieni käynti aina puolellaan ja heti sieltä puolen vaihto. Muutaman kerran vielä sivulta toiselle. Jätä pää keskelle ja lähde kääntämään päätä eteen ja taakse. Jätä sitten pää keskelle. Tuo toinen käsi sinne patjalle. Nosta toinen käsi kohti kattoa. Tee kevyt taivutus puolelleen ja laske alas. Vaihda toinen puoli. Kylki venyy. Haetaan kylkiin pituutta. Taivutan vielä kerran kummallekin puolelle. Jätä sitten kädet syliin tai polville. Lähde pyörittämään ylävartalolla ympyrää. Valitse ensin itse kumpaan suuntaan aloitat. Ajattele, että kierrät mahdollisimman pitkältä edestä, sivukautta taakse ja toista kautta takaisin eteen.
selkä saa pyöristyä, kun viet ympyrän taakse. Jätä hetkeksi keskelle. Rentouta hieman olkapäitä. Tehdään sama, nyt vaihda ympyrän suuntaa. Sama juttu, iso ympyrä ylävartalosta. Vielä hetki pyöritellään. Nyt ehkä huomaat, että ylävartalo alkaa jo aika mukavasti liikkua. Viimeinen pyöräytys vielä. Ja jätä keskelle. Ojenna seuraavaksi jalat suoraksi. Nyt voit pitää käsillä hieman tukea täältä takaa, mutta koita pitää kuitenkin itsesi hyvässä asennossa, ettei löysähdä tänne alas. Lähde ihan ensimmäisenä taivuttamaan nilkkoja koukkuun ja sen jälkeen ojenna. Muutama koukistus vielä. Ja saat jättää rennoksi nilkat. Seuraavaksi otetaan kädet liikkeeseen mukaan. Aloita sillä, että kurkota pitkälle ylös, selkää mahdollisimman suoraksi. Ojenna kädet eteen, taivuta ja rullaa. Pyöreällä selällä ylös. Alusta. Kurkota ylös. Ojenna. Ja rullaa. Samalla kun kurkotat ylös, koukista nilkkoja. Kun kurkotat eteen, ojenna nilkat. Ja ylös tullessa rentoutus. Muista hengittää rauhallisesti omaan tahtiin. Kaikki liikkeet teet siulle sopivassa rytmissä. Tee kerran vielä tää liike läpi. Hyvä. Sen jälkeen voit tuoda toisen jalan tänne sisäreittä tai polvitaivetta vasten. Toinen jalka jää suoraksi. Voit pitää nilkan koukussa. Lähden nyt ojentumaan kohti nilkkaa, suoran jalan olevaa nilkkaa. Pitkälle eteen. Taivuta, venytä takareisi ja nouse rauhassa ylös. Uudestaan suoraan jalkaa kohti. Venytä. Ja nouse
rauhassa ylös. Jatka omaan tahtiin, niin että alhaalla pidät aina muutaman sekunnin ajan, kunnes taas palautat ja rentoutat venytyksen. Tee omaan tahtiin vielä viimeisen kerran. Ja vaihda sitten jalat toisinpäin. Samalla liikkeellä jatketaan. Vielä viimeisen kerran. Tuo sitten molemmat jalat jälleen eteen. Nappaa ristikkäisellä kädellä ristikkäisen jalan ulkosyrjästä kiinni. Työnnä jalalla hieman eteenpäin niin, että saat tänne lapaan venytystä. Ihan pieni työntö. Pidä hetki ja palauta. Painetaan toiselle puolelle. Ulkosyrjästä kiinni, kevyt työntö. Jatka taas omaan tahtiin. Tee kerran vielä kummallekin puolelle. Ja hyvä. Sitten voidaan nojata reilummin sinne käsien päälle. Annetaan selälle hieman huilia. Lähdetään liikkeelle nyt lonkan kierroista. Jalat voi olla suorina. Kierrä vuorotellen lonkasta asti jalkaa sisäkiertoon. Eli vuorojaloin jalkaa lonkasta asti sisäkiertoon. Heti jos huomaat, että liike jatkuu selästä, eli lonkan liikkuvuus loppuu ja liike siirtyy selkään, niin lopeta sitten liike siihen, eli meet vaan siihen asti, mihinkä lonkka antaa periksi. Siellä voi olla puolieroja, mutta se on ihan normaalia. Tee pari vielä näin. Ja tee sitten sama, mutta nyt kierrä lonkkaa ulkokiertoon. Eli sama juttu. Äsken mentiin sisäkiertoon, nyt kierrä ulospäin.
se riittää. Sitten voit siirtyä patjan tai maton reunaan, jotta jalat pääsevät liikkumaan vähän vapaammin. Toinen jalka voi pysyä koukussa tai suorana, ihan miten sinulle mukavalta tuntuu. Valitse jalka, millä aloitat. Lähde piirtämään polvella ikään kuin ympyrää. Jalka menee suoraksi ja pyörähtää ulkokautta takaisin ylös. Suoraksi ja ulkokautta takaisin koukkuun. Jos pystyt, niin irrota käsiä lattiasta, jotta saat syviä vatsalihaksia aktiiviseksi. Pysy täällä hyvässä ryhdissä. Tehdään muutama vielä näin päin. Ja sitten jatketaan niin, että kun jalka on suorana, niin nousee suorana koukkuun ja avautuu ulkokautta takaisin. Muuten sama liike, mutta tehdään nyt vaan eri suuntaan. Muutama viimeinen kerta vielä. Ja rentouta. Heiluttele hieman jalkoja. Vaihdetaan toiselle puolelle. Aloitettiin sillä, että viedään polvi ulkokautta ympäri ja tuodaan suorana takaisin alas. Päästä jalka mahdollisimman rennoksi. Ja taas, jos pystyt, niin tuu sinne hyvään ryhtiin. Tee pari kertaa vielä. Ja vaihdetaan sitten suunta. Eli kun jalat on suorana, lähde koukistamaan polvea siinä ja avaa ulkokautta takaisin. Tee vielä kaksi pyöräytystä. Ja sitten saat huilia. Hyvä. Jätetään toinen jalka suoraksi. Nappaa toinen jalka syliin. Hyvä ryhti. Kierrä hieman, jotta saat koukussa olevan jalan pakaran venymään. Ajattele, että kasvat pituutta, vedät jalkaa pikkuisen itseäsi kohti ja kierrät ylävartaloa. Pysy täällä vielä hetki. Vaihdetaan toinen puoli.
Tehdään vielä kerran kummallekin puolelle, eli vaihdat taas jalka. Vaihdan vielä toinen puoli. Ja rentouta. Käännytään tässä kohtaa kyljelleen. Saat päättää, kummalta kyljeltä aloitat. Tuo alimmainen polvi koukkuun, päällimmäinen jalka suoraksi. Voit laittaa alemman käden ikään kuin tyynyksi pään alle. Päällimmäisen jalan varvas osuu lattiaan. Lähde sieltä liuuttamaan sitä pitkälle eteen. Ja liuuta takaisin taakse. Otetaan tähän käsi mukaan. Samalla kun jalka menee eteen, avaa käsi taakse, katse kohti kattoa. Hengitä rauhalliseen tahtiin. Tee tämä liike vielä kerran. Ja sitten rentouta. Nappaa päällimmäisen jalan nilkasta tai housun lahkeesta kiinni. Venytetään etureisi. Alimmainen jalka voi olla suorana. Työnnä täällä lantiota eteenpäin, polvea sinne kohti toisen jalan kantapäätä. Ja rentouta venytys. Tuo sitten kumpikin jalka koukkuun tuohon vartalon etupuolelle. Tuo kumpikin käsi eteen. Pää voi kellahtaa patjalle. Lähde päällimmäisellä kädellä piirtämään ympyrää vartalon yli, taakse ja alakautta takaisin keskelle. Jatka tällä samalla liikkeellä omaan tahtiin ihan rauhallisesti. Seuraavan kerran, kun pyöräytät käden taakse, niin voit jäädä hetkeksi sinne T-asentoon. Kädet sivuilla, katse kohti kattoa. Ja sulje ympyrä alakautta kiinni.
vaihdetaan sitten toiselle kyljelle ja tehdään samat liikkeet siellä vielä uudemman kerran. Eli alempi jalka koukkuun, alempi käsi pään alle tyynyksi. Päällimmäisen jalan varvas osuu lattiaan, lähtee kuljettavaan kohti sinne etupuolelle ja takaisin keskilinjaan. Purkotan varpaalla pitkälle ja otetaan tähän käsi matkaa. Anna rintarangan kiertyä, rintalihas venyy, katse kääntyy kohti kattoa. Tee yhden kerran vielä ja sen jälkeen rentouta. Nappaa päällimmäisen jalan nilkasta tai housulahkeesta kiinni. Voit alemmaisen jalan ojentaa suoraksi. Venytä etureisi. Ja rentouta, venytys. Tuo kumpikin polvi tonne koukkuun. Kädet vartalon etupuolelle. Pidä pää patjalla. Lähde pyöräyttää kädellä ympyrää pään yli, taakse ja sulje ympyrä alakautta kiinni. Seuraavan kerran, kun pyöräytät käden taakse, niin jätä käsi sinne, käännä katse kohti kattoa ja pysy täällä hetki. Sulje ympyrä kiinni ja käänny nyt selin makuulle. Jätä polvet koukkuun, jalkapohjat lattia. Nosta toinen jalka kohti kattoa ja nappaa tuolta takareidestä kiinni. Lähde pumppaa polvea koukkuun ja suoraksi. Tunne takareidessä pienen venytyksen.
jätä sitten polvi sinne lähes suoraksi ja pumppaa nyt nilkkaa koukkuun ja ojenna. Laske jalka alas. Vaihdetaan toinen puoli. Jälleen jalka kohti kattoa. Takareidestä kiinni. Pumppaa polvi. Jätä polvi taas lähes suoraksi ja pumppaa nilkka. Laske sitten jalkapohja lattia. Nyt siirrytään rentoutukseen. Voit jättää jalat näin tai laittaa jalat suoraksi. Valitse itsellesi mukavin asento. Laita silmät kiinni ja kuulostele hetki sitä omaa oloa. Makaat ihan rauhallisesti siellä lattialla. Yritä rentouttaa sinun kehoa. Siirrä sinun huomio ensimmäisenä varpaisiin. Ajattele, että varpaasi ovat täysin rentoina. Siirrä sieltä huomio jalkaterään ja nilkkoihin. Yritä rentouttaa ne mahdollisimman hyvin. Nyt kun koko jalkaterä on rentona, siirrä huomio sääriin ja pohkeisiin. Polvien kautta huomio siirtyy etureisiin. Etureisistä rentoutat sen jälkeen vatsalihakset. Rentouta rintakehä. Ja kaulan lihakset. Hartiasi on aivan rennot. Sekä kädet. Siirrä huomio selkään. Yläselän kautta alaselkään. Huomaat, miten ne rentoutuu. Ja pakaroiden kautta takareisiin. Rentous jatkuu. Nyt sun koko kroppa on aivan rentona siellä lattialla. Pidä edelleen silmät kiinni. Ja hengittele tässä hetki. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos.
kuulostele nyt hetki sun omaa oloa. Voit pitää edelleen silmät kiinni. Kun silmäsi on vielä kiinni, lähde kevyesti liikuttamaan varpaita ja sormia. Voit tuoda käsiä nyrkkiin. Pientä liikuttelua. Voit seuraavaksi avata silmät. Ja taas kuulostella, miltä kehossasi tuntuu. Venyttele hieman kehoa, liikuttele käsiä ja jalkoja. Palaat rauhassa tähän hetkeen. Ja sitten kun sinusta tuntuu hyvältä, voit kääntyä kyljelleen ja nousta kyljen kautta takaisin istumaan. Voit jäädä tähän istumaan vielä hetkeksi ja rauhoittumaan. Mukavaa päivän jatkoa. Toivottavasti sinulla on nyt hieman rentoutuneempi olo. Nähdään ensi jumpissa. Moikka!